Ottakaa mutkin mukaan skeneen. Laittomat letit. Turpageenirakke. Siis mitä vittua ne alkaa selittää? Voi saatana! Siis mulla alkaa tää hiusrajakin lähtee karkuun. Alkaa ohenee hiukset, ei pysty. Hei. Älä viitti. Mulla on paniikki päällä. Ai miten vitus mä piilotan nää hiukset? Siis kun tää ei niinku oikein... Tää ei oikein toimi tälleen. Siis tähän ei nää pysy tuolla, mä käytän tämmöset niinku jedi-saparten. Onks tää nyt hyvä? Joo, Tää on mun mielestä ihan niinku... Ei saatana! Vittu! Kun mä en saanut piilotettua enää mitenkään, niin tää sit jotain käy koko ajan ton kanssa. Vittu, katso tää pipoonkin kanssa. Siis... Tuolla ei pysyttää, ja sitten mulla jää tämmönen vitu jediletti tänne. Tänne aika monta, kato. Vittu. Oikeesti mun pitää alkaa niinku... Pystytkö sä leikata mun hiukset? Joo. Joo, please. Leikataan ne vittuun, niin oikeesti ei tarvii enää pelätä tästä näin. Joo, kiitos. Kiitos bro. Morjesta. Viime videossa mä luin kommentteja ja joku oli kommentoinut siihen, että se ei pidä mun leteistä. Ja se aika lailla niinku loukkasi mun tunteet ja tälleen. Niin mä otin tän päivän missioksi sitten käy parturissa vähän korjaa tätä tilannetta, että jos se on oikeesti niin paha mitä mun saatiin kuvittelemaan, niin meitsi menee hoitaa sen nyt tossa kohta. Katsotaan sitten miltä näyttää sen jälkeen. Eka pitää hommaa vaan rahat. Ei oo vielä rahaa tarpeeksi sitä varten. Nää sanoo mulle, että nekään ei pidä mun hiuksista, niin mä en saa niitä tuolla leikattua. Mä en tiedä oikeastaan mitä vittua pitäisi tehdä, koska mua vähän silleen hävettää kulkee nää letit päässä täällä nyt. Noita kaikkien vihakommenttien jälkeen. Mä aloin miettimään, että onko tää se syy, miksi mä en oo saanut naisia. Se voi olla se, koska jos ne on laittomat. En mä ymmärrä miksi tää ei oo toiminut silleen. Noniin, nää otti mut nyt ton parturin ineksiin, niin onks tää nyt sitten parempi? Mun mielestä on. Mä katsoin vähän itteni peilistä äsken ja näistä tuli aika vittuun priimaseksi. Siis kun mulla on tosi luonnonkiharat hiukset valmiiksi, niin niistä tuli tämmönen pieni afrontynkä. Mä fiilaan ite. Laittakaa kommentteihin nyt, että mitä? Ai saatana. Jotain pieniä hiuksenmuruusia meni silmään. Joo. Laittakaa kommentteihin mitä fiilaatte näitä, niin mä lähetän nyt seuraavalle questille. Elikkä pitää käydä kaupassa. Pitää käydä ehkä ostaa yksi kumppapullo juhlistaakseen tää mun uutta tyylin muutosta. Ja en tiedä. Ehkä mä vielä saatasin mennä studiolle, mä en ihan varma. Se on vähän silleen hakuisessa. Huomenna on kuitenkin ihan päivätöitä vielä. Mä en tee niin paljon fyrkkaa. Et saa nähdä. Näette varmaan seuraavassa klipissä sitten, että miten meille kävi. No niin. Nyt tajusin sen, että mä unohdin soittaa teille sen biisin, mikä me tehtiin viime videossa studiosessareilla. Mä puhuin, että se meni hyvin. Niin mä ajattelin, että kuunnellaan se nyt. Koska nyt on parempi kuin ei milloinkaan. Mä en vielä itekään kerännyt kuunnella tätä, koska mulla on ollut tuossa vähän muuta hommaa. Mut joo, antaa mennä. Erään aamulla kiskon naamari, mitä köhtää. Alusta kaatos, muistun suussa vielä viikko. Mikä vittu? Eiku... On saa miksattua, eikö niin? Joo. Tää kyllä tuli jos miksaa. Billie Jean is not my lover. She's just a girl who sings that
I am the one. The kid is not my son. Joo, kiitos vaan teille, niin mun hiuksien takia mä en saanut ostettua sitä skumppaa Alkosta, niin kuin mä puhuin. Mä joudun tyytymään se tämmöseen Robbie Bubble Peach Let's Party meininkiin. Se on ihan fine kans, man. Kelaa. Me lähdetään vähän kiskoon tätä näin. Varmaan jaksa mitään skumppalas heitä mitään. Suoraan pullon suusti vähän äänitetään samalla. Niin tulee sairas settiin. Saatan mennä vähän sokerihumalaan tai jotain, mutta sitä ei ikinä tiedä. Juu. Meissi aloitti uuden harrastuksen taas, koska toi Jefu ei oikein toiminut. Ajattelin testaa, kun eka miltsi hittas tilille, niin käy vähän golfaamassa. Mä oon nähnyt, että se on videossa aika helppoa. Niin ja mä oon nähnyt sen myös juuan samaan, se sopii mulle kans ihan tosi hyvin. Ja lähdetään testaamaan. Noniin, lähdetään golfaa vähän näin tähän näin. Mä en tiedä mikä mailla on mikäkin. 292 metriä matkaa tälleen. Lähdetään lyömään. Koska mä itse olen liian matkoilla. No niin joo, kyllä tässä on ihan hyvin mennyt. Osoittautui vähän vaikeammaksi kuin mitä mä luulen, mutta kyllä mä händellään to. Tuo on vähän niinku musaan tekoa, että helppoa mut rankkaa, tiiäks? Helppoa mut rankkaa. Joo. Ei mennyt eilisen golfit oikein hyvin. Piti lähteä karkuun Jyväskylästä. Me tultiin sitten tänne. Kalajoelle. Etsimään naisia. Niin kuin siellä biisissä kerran kerrottiin. Mutta ei täällä oikein näy. Jotenkin tuntuu, että tää ei oo sesonkin aika tälle. Kauan me ajettiin tänne? Me lähdettiin yhdeltä ajaa. Kello on 6. Vai 7 kohtaa. Ja lisäksi, kattokaa tätä. Tuulee niin. Tarvii ite edes laittaa ovia kiinni. Täällä ei pääse ulos tätä autosta. Ei oo mitään hätää, että joku tänne yrittäisi tulla.